Ymmärrätte? Estoy filmando, mira, filma. Mä filman tätä juttua nyt, että mä suutun niille noin. Okei. Eiku tää firma oikeesti. Niin, ja minä suutun noille paskoja pojille, koska ne huijaisi meitä. Mulle ja Tuomas. Onks täällä mun ääni myös mukaan? Se grami vos también? Joo, minun ääni on täällä myöskin, niin mä kerron tää historia niinku. Niin, ja täällä on Haili. Mä suutun toille tyypille, koska se huijasi mulle 3 kertaa. 4. Ja tää on toinen. Mä suutuin toille, koska se voitti. Ja tää on toinen. Mä suutun toille, koska se hävi mulle noin. Ja Suomessa. Olen Suomessa. Ja täällä on 2 kiinalainen, suomalainen, perulainen ja bolivialainen brasilialainen pelaamassa. Ja kiinalainen oli vähän suuttunut, koska peli meni vähän paskat siitä. Mutta sitten ei, koska se voitti sitten mulle ja Tuomas. No ei mitään ihmeitä. No ei mitään ihmeitä, koska me ei osaamme. Sitten voittaja oli tosi iloinen, naureskeli meidän. Okei. Mä lähetän tätä videoa mun papikolle. Ja teillekin. Ja Tuomas teki maali ihmeellistä. Peru. Kori. Peru. Mut Suomessa meni sinne ja sit Kiinakin tuli sinne ja suomalaiset ja kiinalaiset ja perulaisetkin pelaavat noin. Eikö mä filman teitä nyt? Ja toi paska voittaja teki taas. Niin. Ja Tuomas on siellä posera Peruen kanssa. Ja kiinalaiset posera Peruen. Eiku kiinalaisten kanssa. Vittu mitä paskaa video tulee tästä. Todavía está filmando. Yo. Ya se acabó.